Niin, mitäs tänään valmistetaan? Tänään meidän keittiössä on tämmösiä juisen lihiksiä. Kautellaan tälleen näin, viipaloidaan nämä kaapelit ja lihikset valmiiksi ja sitten semmonen minuutti ja puoli tossa huudetaan ja sit se laitetaan juustoa ja sinappia ja ketsuppia väliin ja annos on niinku siinä. Ja mitäs toi grillipuoli, että onko se valmiina jo? Ei, kyllä se pitää vähän aikaa vielä. Ehti se hiilas, ei vitti tämmöstä laatulihaa kun laittaa, niin on ihan hätäinen sitten ne pilaa sen, ne polttaa sen kaapelin ja lihiksen pilalle, niin se kannattaa malttaa odottaa vaan, että se on niinku hyvä. No niin, nyt meillä on kaikki ainekset tässä koossa, niin mikä on fiilis, kun grillikä alkaa olla kohta kuumana tuossa vieressä? Tässä. Otetaan vähän saksalaista janajuomaa ja odotellaan ja sitten syödään ja ei tässä vittu sen kummempaa. Niin. Nää on natsisiva juusto, niin täältä on niin helvetin hyvin noin juuslihiksi. Sitten aina pitää kysyä, että onko mitään pientä loppukevennystä. Mä en kevennä ollenkaan, mä oon